piti just aloittaa sillä, että me täydennetään toisiamme, että Tiina osaa laulaa, minä en, ja mä ehkä on rauhallisempi tässä esityksessäni, ja sitten Tiina täyttää näitä asioita. Ja tosiaankin niin Helsingin kaupungin korvaushoidon mallista ollaan puhumassa. Alun perin otsikossa oli kuntouttavan korvaushoidon mallista, mutta että yritetään Helsingissä päästä eroon siitä, että puhutaan kuntouttavasta ja haittoja vähentävästä, vaikka me käytännössä sitä tehdäänkin, niin sen takia muokattiin tätä otsikkoakin vähän. Ja Tiina toimii tässä käytännön korvaushoidon toteuttamisessa, ja mä oon sitten tällä hetkellä korvaushoidon arviointipoliklinikalla, eli tällä hetkellä minä käsittelen kaikki lähetteet, jotka tulee, ja sitten ylilääkärin kanssa sitten katsotaan, että otetaanko me arvioon vai ohjataanko muualle tai palautetaanko. Mutta aloitetaan. Ja mä puhun ekaksi lyhyesti vaan tästä korvaushoidon tarpeen arvioista. Korvaushoidon arviointipoliklinikka, miten se tapahtuu Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveysvirastossa. Ja vähän juosten tästä näin, niin näitä, että lähetteestä, ei läheestä, vaan lähetteestä tulisi ilmetä ihan nämä perusasiat, mutta että me ollaan yritetty tätä niin kuin saada varsinkin meidän omassa toiminnassa, että olisi ainakin nämä perustiedot, kun lähete tulee, ettei sitten asiakasta turhaan juoksuteta tai anneta vääriä kuvia, toiveita siitä, että kun tullaan arviointipoliklinikalle, niin automaattisesti pääsisi korvaushoitoon. Ja ehkä nämä tärkeimmät, mitä me kuitenkin niin kuin katsotaan, että olisi se yksi varmistettu huumeseula, opiaattiriippuvuus on todennäköinen, onko vierotettu opiaatoista, onko yritetty sitä. Eli nämä niin kuin on sellaisia tärkeitä. Plus sitten se, mikä Helsingissä varsinkin korostuu, eli ajankohtaiset yhteystiedot, koska voi olla joskus vaikea näitä meidän asiakkaita tavoittaa. Ja sitten tämä, mikä tuli tuossa edellisessäkin esityksessä, eli korvaushoito ei asetuksen mukaan ensisijainen hoitomuoto. Ennen lähetteen tekoa asiakkaan kanssa tulisi käydä läpi muut hoitomahdollisuudet. Tässä on pientä skeemaa siitä, miten Helsingissä me toimitaan. Eli kun tulee lähete korvaushoidon arviointipoliklinikalle, ekaksi on, päätetään siitä, että otetaanko arvioon, ja sitten sairaanhoitaja kutsuu esiarvioon. Minkä perusteella, ja siinä niin kuin tämä ajankohtainen käyttö ja tilanne kartoitetaan, eli se, mikä tuossa niin kuin lähetteessä aika usein voi olla vähän puutteellisesti. Ja sitten sen jälkeen niin tiimissä käsitellään ja tarvittaessa ohjataan HUSiin, päihdepsykiatrian poliklinikalle arvioon tai johonkin muuhun arvioon. Ja ihan näin niin kuin sellainen nippelitieto, että sellaiset 150 lähetettä tulee korvaushoidon arviointipoliklinikka vuosittain, ja niistä sellainen 20-30% ohjataan sitten HUSiin, päihdepsykiatrian poliklinikalle. Ja muut yritetään sitten arvioida meillä. Sitten on tosiaankin nämä arviokäynnit, missä sairaanhoitaja tapaa 2-3 kertaa, sosiaaliohjaaja 2-3 kertaa, lääkäri kerran, ja sitten tarvittavat laboratoriotutkimukset, seulat, sydänfilmit ja niin edelleen. Ja sen jälkeen sitten käsitellään se tilanne seuraavassa tiimissä ja tehdään päätös korvaushoidosta tai ohjataan erikoissairaanhoitoon, jatkoarvioon tai joku muu hoitosuositus. Ja sitten palautekäynnillä tavataan potilas tai asiakas, anteeksi, ja sitten mennään eteenpäin siinä. Tässä kohtaa pakko muistuttaa, että tuon arvion aikanahan meillä on tällä potilaalla hoitosuhde
päihdepoliklinikoille, jossa koko ajan tässä arvion aikana myös tehdään sitä työtä, että potilasta niin kuin valmistellaan, joko, tai sitä päihdehoitoa toteutetaan ja mahdollisesti valmistellaan sitten siihen korvaushoidon aloitukseen. Eli sitten tuossa palautekäyntikohdassa, niin kyllä me sitä työtä niin kuin siinä itse niin kuin päihdehoidon suhteen, sitä tapahtuu koko ajan siellä päihdepoliklinikalla myös. Kyllä. Tai ainakin sanotaan näin, että se olisi se optimi. Että ikävä kyllä välillä menee sillä tavalla, että siinä aikana se hoitokontakti poliklinika tai siis päihdepolilla on tauolla. Ja tosiaankin niin sitten ihan tämä näin, että riippuen vähän siitä, että mihin päästään, niin sitten aloitus polikliinisesti, silloin se toteutuu omilla alueilla, poliklinikoilla. Helsingissä on neljä päihdepoliklinikkaa, pohjoinen, itäinen, eteläinen ja läntinen. Niin sen mä unohdin sanoa, että täällä on aika hyvä edustus Helsingistä, viimeistään siinä keskustelussa niin saatte sit kommentoida, että miten omilta alueilta, miten tämä toteutuu käytännössä, että nyt Tiina tulee puhumaan tästä niin kuin lännen päihdepolin arjesta. Joo. Ja tosiaankin sitten niin tällä hetkellä niin sanottu kuntouttava korvaushoito toteutuu niin kuin kaupungin omilla päihdepoliklinikeilla ja sitten haittoja vähentävä toteutetaan ostopalveluna A-klinikkasäätiön ja Diakonissalaitoksen korvaushoitoyksiköissä. Sitten mennään tähän korvaushoitoon Helsingin psykiatriapäihdepalvelussa. Tämä on tosiaankin ihan suoraan otettu tästä hoitomallista, mikä on kehitetty korvaushoidon yhtenäisestä käytännöstä vastaavassa työryhmässä, päivitetty tänä vuonna kesäkuussa. Ja tässä on kaikki ihmiset, jotka on ollut mukana jossain vaiheessa tätä tekemässä. Ja sen muistutan, että kun tässä täälläkin teemana on tämä potilaiden osallisuus, niin tätä mallia vartenhan meillä oli alkuvaiheessa, että me haastateltiin potilaita ja kuultiin myös heitä, että miltä se korvaushoito näyttää ja heidän, niin kuin, ei toiveitaan, mutta tavallaan sitä tarinaa toiveita ja tarinaa niin ollaan käytetty hyväksi. Siis haluttiin kuulla, että mitkä on ne epäkohdat, mitä he kokivat siinä hoidossa suhteessa sitten tähän, niin kuin, millä tavalla me sitä Helsingissä toteutetaan. Joo. Eli korvaushoidon aloituksessa niin tavoitteet on hyvin perustavaa laatua. Hoitosuhteen aloittaminen, lääkehoidon turvallisen aloittamisen varmistaminen. Ja tässä on avoaloituksena, joka on ensisijainen, mikäli ei ole runsasta sekakäyttöä, ei korkea-annoksisia bensodiazepiiniriippuvuutta ja potilas kykenee asioimaan päivittäin päihdepoliklinikalla ensimmäisen kuukauden aikana. Ja sitten osastoaloituksena toteutetaan valtaosa metadonialoituksista ja sitten ennen siirtoa avohoitoon, niin siirtoneuvottelu avohoitoyksikön kanssa. Onko sulla tässä vielä? Joo. Sitten tässä on niin kuin se aloitukseen liittyvää ajankohtaisia asioita. Luulen, että tässä suurin osa on teille tuttua, mutta että käyn näitä tässä niin kuin läpi niin kuin näin lyhyesti. Eli se, että korvaushoitolääkityksen aloitus ja seuranta, ja sitten siihen liittyvät mittarit, lääkkeenjako päivittäin ensimmäisen kuukauden aikana, ja lääkevierotussuunnitelman toteutumisen jatkaminen, jos sellainen on aloitettu. Sitten tämä terveydentilan seuranta, apteekkisopimukset, käydään läpi hoitopaikan sääntöjä, lääkeinformaatiota, yhteistyötä lastensuojelun kanssa. Ja tämä mikä kanssa, että lääkärin tapaamiset 1-5 kertaa viikko aktiivisen lääkennoston ajan, jos on kyseessä avoaloitus. Ja sitten omahoitajan tapaamiset 1-2 kertaa viikko. Ja sitten se, mikä on nyt viime vuonna tullut, että Paradise 24-kysely tehdään tässä aloitusvaiheessa. Ja
tässä aloituksessa niin mittarina on se, että korvasodan tulisi toteutua hoitotakuun puitteissa. Eli ja se hoitotakuu alkaa siitä, kun on ollut se korvaushoidon tarpeen arvio ja asiakas on ollut palautekäynnillä korvasodan arviointipoliklinikalle, niin siitä se lähtee sitten menemään eteenpäin. Sitten sen jälkeen on tämä hoitoon kiinnittymisen vaihe, missä on tavoitteena luottamuksellisen hoitosuhteen rakentaminen, yksilöllisyys, lyhytaikaisten tavoitteiden määrittely ja se, että huomioitaisiin kokonaisvaltaisesti sosiaaliset ja elämäntilannetekijät. Ja tässä kohtaa ehkä mä niin kuin puhun tuosta nimenomaan, että kun tuota hoitomallia rakennettiin, niin se ajatus oli, että me voitaisiin toteuttaa sitä korvaushoitoa joustavammin. Eli me ajateltiin, että on tämmöinen tietynlainen, tai minä ehkä olen mieltänyt sen, että on tämmöinen tietynlainen aikajana, missä tapahtuu asioita, jotta siinä kuntoutumisessa edetään. Mutta jokainen tietää, että ihminen ei kulje sitä aikajanaa pitkin niin kuin me hoitajina ja lääkäreinä toivottaisiin. Ja me Helsingissä tänä päivänä mietitään tätä potilaan kuntoutumista toipumisvaiheittain. Eli mikä tässä on tuo yksilöllisyyssana, niin hyvin siinä alkuvaiheessa. Ja ajateltiin, että alkuvaihe on jopa puoli vuotta, että ihminen, hänen tärkein tehtävänsä on sitoutua, tulla päivittäin. Ei niin tiukkoja niin kuin hoitosuunnitelmallisia tavoitteita, lähinnä tutustua siihen klinikkaan. Opetella sitä päivittäistä käyntiä, niin kuin sitoutua siihen hoitoon ja me rakennetaan sitä luottamuksellista suhdetta. Et eli niin kuin ajateltiin, että ei aikarajoja, vaan enemmän lähdetään katsomaan sitä toipumisvaiheittain sitä potilaan kuntoutumista. Eli tärkein tavoite se hoitopaikkaan sitoutuminen ja se lääkkeen haku. Ja semmoinen matalan kynnyksen aloittaminen, että siinä on tosiaan aikaa tutkia sitä potilaan tilannetta tosissaan ja sitä sitoutumista ja luottamuksen rakentamista. Ja erityisesti tässä potilasmateriaalissa on meillä paljon myös niin kuin psykiatrista diagnoosia, psykiatrisia oireita, niin nämä potilaat erityiseen huomioon, koska silloin kun tätä mallia lähdettiin suunnittelemaan, muutettiin myös sitä, me muututtiin psykiatria- ja päihdekeskuksiksi, jolloin meillä on psykiatrian poliklinikka siinä samassa. Ja silloin meillä tuli paljon potilaita, että me kiinnitettiin erityistä huomiota näihin psykiatrisiin potilaihin, heidän hoitoon ja lääkehoitoon, että miten me saadaan siellä perustasolla se joustavasti hoidettua. Ja silloin kun mennään tämmöiseen niin kuin luottamuksen rakentaminen, niin yksi elementti on, niin kuin me kaikki tiedetään, niin tämä kliininen päihdearvio, ne kotiannokset, mistä täällä varmaan puhutaan paljon ja hartaasti, kuinka ne kertyy, miten seuloja otetaan. Ja me ajateltiin, että mahdollisimman, niin kuin, että ne on niin kuin siihen hoitosuhteeseen liitettyä, että seulonta on niin todellakin sen mukaista, tarpeen mukaista sitä niin kuin mietitään todella tarkasti. Siinä täytyy olla perusteet, että milloin me seulotaan ja miten me seulotaan, mitä me seulotaan. Että enemmän lähdetään siihen kliiniseen arviointiin, sen potilaan kanssa vuorovaikutukseen ja hoitosuunnitelman rakentamiseen. Ja yksi tärkeä oli tokikin myös se, että vertaisia enemmän mukaan siihen hoitoon. Että eri tavalla tuodaan ne vertaiset niin kuin siihen potilaan hoitoon ja kulkemaan sen potilaan kanssa sitä hoitoa. Joo, tässä jos tätä hoitoon kiinnittymisestä, Tiina tästä aika hyvin jo puhui, en tiedä kannattaako tähän sen enempää lisätä. Sitten muita ajankohtaista tässä näin, just tätä korvaushoitolääkkeen stabilointi, lääkkeenjako eriteyttänyt muusta hoidosta, hoidon arviointia, päihdetyö yksilöllisen muutosvaiheen mukaisesti. Ja just tämä, mistä Tiina puhui, että tarpeenmukainen psykiatrian arviointihoito oman alueen tuottamana. Tässä ihan samaa vielä sillä ei mitään. Ja mittareina on muutosvaihe, pitäisi olla kartoitettuna ensimmäisen 3 kuukauden aikana. Yksilöllinen kuntoutussuunnitelma on tehty
viimeistään 3-6 kuukauden aikana. Nämä on sellaisia mittareita, mitä tulisi toteutua. Sitten psykososiaalinen kuntoutuminen tässä tavoitteina. 3 tärkeää tavoitetta, päihteettömyyden vahvistuminen, pitkäaikaistavoitteiden kartoittaminen ja elämänhallinnan lisääntyminen. Tässä tosiaankin niin ajankohtaisia asioita. Hoitosuunnitelma päivitetään 1,5 vuoden välein, vuoden kohdalla laajempi arvio. Ja tämä nyt on ehkä sellainen, että kun on tuolla korvaushoidon arviointipolilla ja myös niin kuin sitten tätä korvaushoidon koordinaattorin työtä teen tällä hetkellä oman työn ohessa, niin, ja aiemminkin, niin se, että tämä on ehkä sellainen asia, mikä on välillä ehkä vähän niin kuin jää lapsipuolen asemaan, että hoitosuunnitelmaa, tai siis väitän sillä tavalla, että sitä ei kirjata, sitä ei tehdä systemaattisesti. Uskon kuitenkin, että jokaisella päihdetyöntekijällä on se hoitosuunnitelma siellä takaraivossaan, tekee työtä sen mukaan, mutta että se, että tänä päivänä se pitäisi myös kirjata, se pitäisi olla suunnitelmallista sillä tavalla, että myös potilas, joka käy siellä päihdepoliklinikalla, tietää, mitä tehdään, millä tavalla tehdään. Että tämä on ehkä sellainen asia, mikä on, että missä voi olla, että jokainen voi katsoa vähän peiliä ja miettiä, miten on. Ja just tämä, että potilaan osallistumisen vahvistaminen, verkostotapaamiset, ja tämä, mistä Tiina puhui aiemminkin, tämä vertaistuen edelleen vahvistaminen, saataisiin myös tämä toiminta niin kuin poliklinikoille niin kuin paremmin mukaan. Ja just se, että miksei myös, mä heitän nyt tällaisen kysymyksen, että miksei myös näihin hoitosuunnitelman kokouksiin ja päivityksiin. Että joskus voi olla, että vertaistyöntekijä voisi olla se, joka voisi olla niin kuin siinä potilaan asianajana ja antaa vähän vinkkiä, että mistä kaikesta puhutaan. Että tässä ehkä meillä niin kuin sitten niin kuin terveydenhuollon tai päihdehuollon henkilökunnalla on vielä vähän niin kuin sopeutumista. Ja tämä interferonihoidon tarpeen arvio. Haluatko tässä, Tiina, sanoa jotakin teidän poliklinikalla? Ehkä se on, kun se on... Joo, okei. Okay. Ja muita ajankohtaisia asioita. Tuki normaaliin elämään, klinikan ulkopuolella kurssit, ryhmät, ennaa, jälkikuntoutus, koulutus- ja työtavoitteiden kartoitustoimenpiteet, työkyvyn arviointi, päihteettömyyden tukemisen uusia keinoja laitosvierotusten rinnalle, apteekkijakelun valmistelu ja B-lausunto korvaushoitolääkkeen apteekkijakelua varten. Ja tässä on mittareita, mitkä toivon mukaan kanssa olisi niin kuin tässä vaiheessa, eli tämä Paradise 24 kysely tehty, ensimmäinen kysely tehty arvion aikana, ja potilaan kokemus elämänlaadun kohentumisesta. Sitten tämä, että interferonihoidosta keskusteltu, potilas ohjattu tarvittaessa hoitoon, infektioiden seuranta, vuosittaiset laboratorioseurannat ja tämä, että sosiaalisen ja ammatillisen kuntoutuksen mahdollisuudet kartoitettu ensimmäisen vuoden aikana. Ja vähintään 1 vertaistapaaminen toteutunut ensimmäisen vuoden aikana. Miten, Tiina, onko tämä sellainen, mikä... No, tämä on varmasti jälleen kerran sellainen yksi asia, mikä on ehkä sellainen tämän päivän meidän hoidossa vahvistaminen nimenomaan. Että meillä on vertaistukea on paljon näissä ryhmätoiminnoissa, niin kuin näissä ryhmämuotoisissa avokuntoutustoiminnoissa, mutta semmoista selkeästi, mitä itse kaipaisi, että enemmän nostettaisiin sieltä omasta korvaushoidosta olevia henkilöitä, jotka on pidemmälle kuntoutunut, niin mukaan siihen sen potilaan, että hän voisi olla mukana jollain tavalla jeesaamassa niin kuin vertaistuellisesti siinä korvaushoidon alussa. Että semmoista meillä on semmoista oman klinikan ryhmää, missä on jonkun verran tätä käytetty, mutta niin kuin, että se on varmaan yksi semmoinen, mitä pitäisi kyllä selkeästi laajemmin käyttää. Mutta onneksi meillä on Helsingissä paljon näitä hankkeita,
ja kolmannen sektorin palveluita, missä tosi vahvasti tätä tehdään. Ja tietysti toivon, että enemmän juuri me osataan ohjata niitä potilaita näihin meidän psykososiaalisiin kuntoutusmalleihin, missä on sitä vertaistukea myös. Mutta toki omana toimintana erittäin tärkeä niin kuin kehittämiskohde, sanotaan näin. Joo. Meillä on 5 minuuttia aikaa tässä näin, niin mä ehkä joudun vähän hyppäämään, koska meillä on lopussa pari slaidia, jota me halutaan näyttää tässä. Että tämä kaikki löytyy tuolta netistä sitten kanssa, niin sillä tavalla niin ei ole, mutta halutaan vähän mainostaa, että mitä innovatiivista toimintaa meillä on täällä, tai on Helsingissä, niin sen takia niin mennään tässä. Sitten valmistautuminen, jatkohoito ja irrottautumisvaihe. Tässä näin niin kuin se, että tavoitteena on se, että päätöshoidon jatkosta viimeistään 2 vuoden kohdalla hoidon alkamisesta. Eli tässä on 3 vaihtoehtoa sillä tavalla niin kuin tässä vaiheessa. Eli se, että kuntouttavan hoidon jatkuminen, päihteettömyys on edistynyt, oma motivaatio on löytynyt. Sitten se, että haittoja vähentävään hoitoon ohjautuminen, eli päihteiden käyttö jatkuvaa, ei motivaatiota kuntoutua. Tai sitten 3. irrottautua korvaushoidosta. Käydään niitä sitten tässä lyhyesti vielä läpi. Ja tässä kuntouttavassa korvaushoidossa hoitosuunnitelman päivitys 6 kuukauden välein, poliklinikoiden ohella muita vaihtoehtoja kuntoutumisessa edenneille. Sitten haittoja vähentävään korvaushoito, niin tässä se, että jos on polilta siirtyy, tai jos siirtyy suoraan arviosta haittoja vähentävään korvaushoitoon, niin tässä myös niin kuin tämä, että siirtoneuvottelua, mutta että jos polilta siirtyy, niin sitten loppulausuntoa tietosiirrosta koordinaattorille. Ja sitten tämä on ehkä sellainen huomioitava, että tosiaankin vakavasti psykiatrisesti sairaat tai muuten toimintakyvyltään heikot ja erityisen tuen tarpeessa olevat hoidetaan psykiatriapäihdekeskuksissa räätälöidyissä hoitotiimikokonaisuuksissa, vaikka heidän päihteiden käytössä jatkuu ja toipuminen ei etene. Että tämä on ehkä sellainen asia, missä on meillä niin kuin tuo päihdepoliklinikalla niin kuin ehkä välillä niin kuin sellaista niin kuin vaikeuksia hyväksyä se, tai niin kuin jotenkin ihan hyväksyä tai niin kuin sopeutua siihen, että vaikka yleensä meidän päihdepuolella on Mun on pakko tässä jatkaa, että kyllä hyväksytään ja kaikkea me teemme. Eli kyllä tehdään sitä, nyt kun me ollaan psykiatriapäihdekeskus, niin nimenomaan tämä erityisen tuen tarpeessa olevat vaatii omanlaisen huomioon, omanlaisen niin kuin tarttumisen siihen ihmiseen. Ja silloin ei missään nimessä ole tämmöistä. Tämä haittoja vähentävään ohjaaminen, mitä tällä hetkellä Helsingin kaupunki ostaa niin kuin ostopalveluna, niin todella, niin kuten sanottu alussa, että meillä on korvaushoitoa, missä on monentyyppisiä potilaita, ja enemmän niin kuin katsotaan sitä korvaushoitona, eikä tosiaankaan kuntouttavana haittoja vähentävänä, vaan sitä tapahtuu sitä siirtymistä siinä, ja sitten siellä on vielä näitä erityisen tuen tarpeessa olevia, joista pidetään kiinni, ja psykiatriapäihdekeskuksena toimitaan ja hoidetaan heitä siellä sen mukaan, minkälaista hoitoa hän tarvitsee. Joo, eli kaikki vaikeudet tässä. No, mutta Tiina hyvin komppasi tässä näin. Sitten irrottautumisesta, eli monipuolinen tiedon jakaminen korvaushoidon lopettamisesta, kuntoutussuunnitelmaa tehdään, tarjotaan mahdollisuus jälkikuntoutuksen työntekijän ja onnistuneesti korvaushoidon lopettaneen henkilön tapaamiseen. Ja sitten tieto lopettamisesta suunnittelevista jälkikuntoutukseen potilaan luvalla. Ja sitten tiedotetaan korvaushoidon koordinaattorille näistä lopetuksista. Ja sitten tässä on nämä mittarit, jatkohoitosuunnitelma tehty ja sitten hoidossa pysyminen, ellei potilas ole yhteistyössä ja suunnitelmallisesti vieroittautunut. Ja tässä sitten on se, mikä on tosiaankin valmistautumisesta jatkohoitoon ja irrottautumisvaiheesta, niin tässä on tehty nytten tällainen
mobiilisovellus, eli tota, Koho app, ja tämän niin kuin saa tuolta Google Playstä ja Applen App Storesta, ja katsotaan, jos me saadaan tämä linkki tässä näin nytten. Eli todella tätä on ollut valmistelemassa meidän Helsingin kaupungin Joonas Munk, ja siellä semmoinen sovellustyöntekijä Jari Pirisjoki, kun hänen nimensä oli. Ja sitten siellä on ollut mukana korvaushoidossa olevia ja korvaushoidosta irrottautuneita potilaita, ja on rakennettu tämmöinen appi, mikä löytyy siis ihan oikeasti kaikille käyttöön, missä nimenomaan se on tuon korvaushoidon tueksi. Minun mielestä tämä on hyvin ihan korvaushoitossa käyttöön oleva, eli siellä on tämmöistä niin kuin päiväkirjamallia, mihin voi asiakas itselleen kirjoittaa muistiin asioita esimerkiksi hoidossa tapahtuneista tai toiveista haasteista. Sitten siellä on myös tämmöisiä erilaisia tarkistuslistoja, lääkeannokseen liittyviä, pudotusseurantaa, vieroitusoireisiin liittyvää toipumispääomaa, retkahdusriskiä voi kartoittaa. Ja ideana tässä on, että siellä on myös sitä semmoista, niin kuin, siellä on mahdollisuus miettiä sitä omaa toipumispääomaa suhteessa siihen, että jos tästä lähden lääkettä laskemaan, jos tästä ajattelen oikeasti, että jossain vaiheessa vieroittuisin jopa lääkehoidosta, niin siellä on paljon hirmu hyvää matskua ihan vaikka korvaushoidon aikana käyttöön. Ja tosiaan pakko tässä vielä sen verran sanoa, kun Ilkka meni niin nopeasti tuossa noin slaidit läpi ja heräsi paljon ajatuksia, mutta tavallaan se pointti tälle uudelle ajatukselle, mutta nimenomaan, että enemmän sitä potilaanhoitoa toteutetaan yksilöllisesti, meillä on se toipumisvaihe, minkä mukaan mietitään sitä interventiota. Me ajatellaan, että suhteessa kotiannokset, niin niitä saa hyvin aika aikaisessa vaiheessa ja nopeastikin, jolla me ajatellaan, että potilas on potilaan oma lääke. Hän itse pystyy niin kuin ottamaan sen vastuun niin hyvässä ja huonossa asioissa. Toki siellä muistetaan se lääketurvallisuus ja toki meillä on myös mahdollisuus sitten aina hoitoa tiivistää. Eli lähdetään niin kuin ajatellaan niin, että tämä on potilaan oma lääke ja hän pystyy siitä pitämään huolen. Ja tämä päihdekuntoutus ja päihteistä irrottautuminen tulee siinä rinnalla. Että se on niin kuin se perusajatus siinä. Tässä tämä nyt oli niin kuin lyhykäisyydessään. Oltiinko me ihan ajassa? Olitte hyvin. Kiitoksia. Todella, todella hieno kuulla tästä teidän mallista. Mä ajattelin, että otetaan nyt niin, että Marjo tulee päihdeasiamies kertomaan tähän suoraan kommenttiinsa ja sitten otetaan kysymykset kaikki yhteen, niin saadaan tästä hyvä keskustelu aikaiseksi.